joka ketjutettu kanavalle. Itävalta sulkee useita moskeijoita ja erottaa imaameja. Taistella poliittista islamia vastaan. Oikein. Hyvä Itävalta, nyt kun Suomi tulisi perässä vielä. Itävallassa suljetaan 7 moskeijaa ja erotaan jopa 60 turkkilaisista rahoitusta saavaa imaamia, kertoo uutistoimisto AFP. Itävallassa on vuodesta 2015 asti ollut voimassa muslimilaki, joka kieltää moskeijoita ulkomaisen rahoituksen. Itävallan liittokansleri Sebastian Kurzin mukaan päätös on osa taistella poliittista islamia vastaan. Rinnakkaisilla yhteiskunnilla, poliittisilla islamilla ja radikalisoitumisella ei ole sijaa maassamme, Kurz sanoi AFP:n mukaan. Oikein. Turkin presidentin avustaja arvostelee päätöstä islamivastaisena ja rasistisena, uutistoimisto Anatolia kertoo. Turkin presidentti avustaja ääliä. Kurz kertoo, että päätökset erottamisista ja moskeijoiden sulkemisista tehtiin erään alkuvuodessa sattuneen tapauksen takia. Pääkaupunki Vienissä sijaitseva suuri moskeija herätti kohun alkuvuodesta, kun julkisuuteen nousi kuvia, joissa lapset näyttelivät ensimmäisen maailmansodan Gallipolin taistelua. Kuvissa lapset esimerkiksi leikkivät kuollutta Turkin lippuun käärittyinä. Itävallassa on noin 550 000 muslimia, mikä tarkoittaa noin 7% väestöstä. Suurin osa heistä on turkkilaistaustaisia, mutta joukossa on monia muitakin kansalaisuuksia. Puolet kaikista muslimeista on Itävallan kansalaisia. Ja Suomen pitäisi mennä Itävallan mukaan ainakin mun mielipide on se. Kertokaa omat mielipiteet kommenteissa.